Rauhan tervehdys. Ja epäjumalan palveluksesta puhuu jotakin tässä, muutamia ajatuksia, mutta ennen kuin mennään siihen, niin rukoillaan hetki tässä ja pyydän Herran siunauksen tähän hetkeen, että en ihan omiani pölisisi, vaan Herran henki saisi tehdä työtä. Kiitoksia kaikkivaltias Jumala tästä päivästä. Herra Jeesus, sinun armosta, jossa me saamme olla tänäkin päivänä, Herra. Uudista meitä mielemme hengeltä ja anna Herra, avaa sanaa tässä hetkessä, anna meille kuulevat korvat, näkevät silmät, Herra. Me emme odota ihmiseltä nyt, vaan Herra, että sinun sanasi tekisi työtä, Herra. Sillä me uskomme, että ne sanat, jotka sinä olet puhunut, Herra, ovat henki, ovat elämä. Avaa sanasi ja siunaa, Herra, tämä hetki. Auta minua tässä kohdalla Jeesuksen Kristuksen nimeen. Aamen. Aamen. Ja mä lähden hebrealaiskirjeestä liikkeelle ja sieltä ensimmäisestä luvusta. Jakeet 1-3. Ja tämä on mielenkiintoinen tämä hebrealaiskirje, että mitä enemmän sinä tutkit vanhaa testamenttia, sitä paremmin sinä ymmärrät hebrealaiskirjettä. Koska tässä on semmoinen ikään kuin kulmakivi tulee esiin, Kristus tässä, kuinka hän on se vanhan loppu ja uuden alaku. Hän on se, joka lopetti vanhan testamentin, hän on se, joka aloitti uuden testamentin. Ja tässä aloitetaan tämä tällä lailla. Hebrealaiskirje alkaa näin. Sitten kun Jumala muinoin monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta, on hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän on myös maailman luonut ja joka on ollen hänen kirkkautensa säteily ja hänen olemuksensa kuva ja kantaen kaikki voimansa sanalla on toimitettuaan puhdistuksen synneestä istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Ja tässä, mikä minua ruvesi puhuttelemaan, oli tämä, että ennen muinoin monesti Jumala on puhunut profeettain kautta. Ollut tämmöisiä erityisiä supervälimiehiä, jos sanotaan näin, profeettoja, jotka on kuulleet ja nähneet Jumalan sana. Mutta nyt on jotakin tässä uudessa liitossa erilaista. Tässä hän puhuukin meille poikansa kautta. Ja eräs filosofi, joka oli tutkinut sitten eri uskontoja, hän ei uskonut itse asiassa, hän oli agnostiikko, mutta hän hätkähtyi kristiuskosta siitä, että jos Jeesus on todella mitä hän väittää, niin kristiusko on ainoa Jumalan perustama uskonto. Nimittäin Jeesus Kristus on jättänyt meille esimerkin, esikuvan, ja me olemme hänen seuraajiaan kristittyinä. Tämä tekee ainutlaatuisen kristiuskosta. Me vain seuraamme Jumalaa, joka oli meidän keskellämme, Immanuel. Ja tässä on se iso asia. Tätä isoa asiaa vasten hyökätään sitten hyvinkin salakavallasti. Ja ihmisille nousee näitä idolseja, näitä ihailun kohteena olevia, fanitettavia supersankareita. Joillekin se tukivarsi on pappi, jollekin se voi olla puoliso tai jollekin isä tai äiti. Taikka joku suuri profeetta, niin kuin kenialainen Obuori on nyt täällä ollut puheenaiheessa, tai amerikkalainen Benny Hinni tai joku muu. Mutta meidän pitää muistaa, että tuomiolla me olemme kuitenkin kaikki yksinä. Sinä et voi ottaa sinne sitä sun pappias mukaan. Sinä et voi kilauttaa, että hei Mauno, tuutko tänne, pitäisi nyt hoitaa tämä mun syntikysymys tässä. Ei, kun Jeesus Kristus yksi. Ja Juudan kirje kertoo tästä. Se on erittäin mielenkiintoinen tämä Juudan kirje sillä lailla, että tämä on oikeastaan monekin semmoinen lopua ja eksymykset tulee. Ja tässä uskon puolesta taistelusta kans kerrotaan, mihin eksytys iskee oikeastaan. Juudan kirje jakee 3 ja 4. Rakkaani, ajattelemme ollaan Jumalan rakkaita, kuin tärkeää ja Jumala meitä pitää. Jokainen sielu on arvokas. Ja meidän pitäisi myös Jumalan lähteä siitä, että kuin arvokas Jumala on meidän elämässä. Se on hyvä myös kysyä, että annetaanko me vain vastarakkautta. Rakkaani, kun minulla on ollut harras halu kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme, tuli minulle pakko kirjoittaa ja kehoittaa teitä kilvoittelemaan sen uskon puolesta, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. Kaikille meille on annettu myös kehotus puolustaa meidän uskoa. Kun sinä olet siellä pöytäkeskustelussa, ja joku rupeaa siellä puhumaan valheita, esimerkiksi kristinuskosta, valheita Jeesuksesta tai muuta epätosia, niin meillä on se mandaatti puolustaa uskoa, joka meille kertakaikkiaan on annettu.
olipa se harhaoppi tai joku järkeesoppi tai joku muu päätelmä. Ja tässä jatketaan, sillä teidän keskuutenne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon, jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Ja huomaa, tässä sanotaan ainoan valtiamme ja Herramme. Jeesus Kristus on uskovaisille ainoa valtias ja Herra. Se on aika paljon sanottu, valtias ja Herra. Ja se yksinkertainen uskon tunnustushan meillä on, että me suullamme tunnustamme, että Jeesus on Herra. Se on valtava iso asia, mutta se ei pidä jäädä ainoastaan sille kielen tasolle, vaan se pitää lähteä sydämestä liikkeelle. Niin kuin Raamattu sanoo, sydämme uskolla tullaan vanhurskaaksi. Ja silloin kun mennään harhaan, niin Jeesuksen Kristuksen jumallisuutta ruvetaan pikkuhiljaa nakertamaan. Minäkin olen tuossa väittelin erään miehen kanssa tässä, joka ei usko, että Jeesus Kristus on kaikkivaltia. Sen kyllä usko, että Jumala on ja Pyhä Henki on persoona ja Jeesus on persoona. Mutta pikkusen hän ottaa pois Jeesuksen jumallisuudesta. Ja sinua ei tarvitsekaan kuin pikkusen ottaa pois siitä, kun Jeesus ei ole täysi Jumala. Niin hän ei ole enää sovittanut sinun syntejäsi, koska vain Jumala, vain täysi Jumala, täysi ihmeen, ihmisen poika ja Jumalan poika on voinut kuolla meidän syntimme tähden, kun Jeesus Kristus on Jumala perimmäisessä merkityksessä. Tai onko hän sitten oikeasti meidän ainoa valtias ja Herra? Tähän kysymykseen minä haluan pikkusen meitä viedä. Ja mä avaan korintolaiskirjeestä. Paavalihan rakasti Korintoa valtavan paljon, sillä hän kirjoitti 2 pitkää kirjettä enemmän. Kirjoitti Korintoon kuin mihinkään muualle. Perimätieto ja Raamatun oma todistus näitä kirjeitä tutkimalla myös antaa ymmärtää, että näitä oli alun perin jopa 4 kirjettä korintolaisille, mutta Pyhä Henki on nämä, mitä meillä on, niin nähnyt hyväksi säästää. Ja Korintossa Paavali kertoo jotakin, miten lihallisuus näkyy. Ja tästä mä haluan pikkusen avata, koska tänä päivänä näkee, että yhä enemmän se hengellisyys alkaa muuttua sielullisuudeksi ja sitä kautta lihallisuudeksi. Ensimmäinen korintolaiskirje 3. luku ja sieltä alusta. Niinpä, veljet, minun ei käynyt puhuminen teille niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille, niin kuin pienille lapsille Kristuksessa. Toisin sanoen kaikki me aloitetaan lihallisina. Jos joku veli tai sisar näkee, että se on vähän lihallinen, niin meidän pitää olla myös siinä kärsivällinen. Silloin kun nähdään, että hän on kuitenkin tiellä, vaikka vähän ehkä näin jäljessä onkin olla pitkämielinen toisiamme kohtaan siinä kohdalla. Ja Paavali jatkaa, maitoa minä juotin teille, en antanut ruokaa, sillä sitä ette vieläkään, sitä ette silloin sietäneet, ettekä vielä nytkään siedä. Olettehan vielä lihallisia, sillä kun keskuudessa on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia vailla ihmisten tavoin. Kun toinen sanoo, minä olen Paavalin puolta ja toinen, minä olen Apolloksen, ettekö silloin ole niin kuin ihmiset ainakin. Ja tässä jännä sanotaan, että ettekö silloin ole niin kuin ihmistä ainakin. Miten tämä eräs sitten sanoo minulle tässä, että joo Mauno, tämä tarkoittaa sitä, että ei meidän tarvitse välittää, että jos toinen on harhassa joku, että se antaa sen opettaa noin ja sen näin, ettei me saada puolia valita. Mutta ei tämä tarkoittanut siinä se tätä laisinkaan. Ei Apollos ollut harhaoppinen, eikä Paavali. Tässä ei ollut siitä kyse, vaan tässä oli siitä kyse, että lähdettiin ihmistä korottamaan niin, että valittiin, että mä nyt periaatteesta kuuntelen tätä kaveria, kun se on mukavaa. Mä oon tuota vastaan, kun se ei ole niin mukava. Ja silloin me teemme syntiä siinä kohdalla ja se kertoo lihallisuudesta. Lihallinen kristitty innostuu jostakin opettajasta, mutta hengellinen kristitty kasvaa ja juurtuu Kristukseen. Jeesus Kristus on yksin Herra. Ja siinä on semmoinenkin haaste, että sitten kun alkaa ihminen yksi nousee kovin korkealle, niin se menee siihen, että ei tapahdu enää sitä, mitä Raamattu sanoo, että kun te kokoonnutte yhteen, niin jokaisella teillä on jotakin annettavaa. Kaikilla on tähänkin pöytään joku kysymys, vastaus tuotava. Kaikissa hengellisissä yhteisöissä siellä jokaiselle ruumiin jäsenelle on tehtävä. Toinen toki vähän näkymättömämpi kuin toinen vähän näkyvämpi. Siinä toki on eroa. Mutta kaikille on tehtävä, niin kuin on puhuttu, että meidän tulee olla myös sanan tekijöitä, eikä ainoastaan kuulijoita. Ja vielä tässä sitten Paavali jatkaakin, että mikä se oikea ajattelu on. Jakeesta 6. Minä istutin, Apollos kasteli,
mutta Jumala on antanut kasvun. Näin ei siis istuttaja ole mitään eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka kasvun antaa. Ja tässä on se iso asia. Jumala antaa kasvun, ei ihmiset. Ja siinä käy sillä lailla, että jos meistä tulee ihmisten seuraaja, niin se kasvu lakkaa siihen. Koska kukaan ei ole opettajansa suurempi, vaan meistä tulee parhaimmillaankin kuin sitten vajavaisia kuvia opettajista. Mutta jos Jumala saa olla sinun opettaja, Jeesus Kristus saa olla ainoa mestari, niin silloin se kasvun määrä on meille tavattoman paljon enempi. Mutta lopuaikana näin käy, ja Luukkaan evankeliumissa, joka on meille pakanoille kirjoitettu, ja siinä onkin näin niin kuin pakanoille semmoinen erityinen varoitus, jos ei sitä nyt juutalaisillakin ole sitä taipumusta, niin erityisesti meillä pakanakansoissa nähdään tämä, mistä Luukkaan evankeliumi 21. luku, Luukas 21. luku, ja jae 8 meitä varoittaa, ja puhumessa lopuajan merkeistä. Niin hän sanoi, katsokaa, ettei teitä eksytä, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen se, ja aika on lähellä. Mutta älkää menkö heidän perässään. Ja tämä on semmoinen, että me mennään toki kokouksia, kuunnellaan hyviä opetuksia. Tämä ei tarkoita sitä, näin on ollut 2000 vuoden ajan. Mutta sitten, että aivan ruvetaan fanittamaan, että juostaa jonkun tietyn perässä. Niin kun ajatellaan esimerkiksi tämä kenialainen profeetta Obuor, niin hänen kirjeitänsä luetaan enemmän kuin Jumalan sanaa näissä piireissä, jotka on tähän lähteneet. Ja siitä rakentuu semmoinen lahko, että joku muu kuin Raamatun sana on se ykkönen. Ja tämmöisiä on todella monella tavalla sitten. Hyvin usein siellä on se profeettia yhtenä isona kysymysmerkkinä, mutta tulee tämmöisiä idolseja, tämmöisiä fanitettavia. Ja siellä tulee, niin kuin Paavali sanoi tuossa aikaisemmin, että teidän keskuudessanne on kateutta. Mistä kateus tulee? Se tulee kilpailusta. Ja tulee semmoinen niin kuin ajattelu, että nämä kilpailee nyt, että voittaako tuo vai tämä, että niin kuin hevoskisoissa juostaa ja puuskutaan menemään, että kyllä tuo saarnaaja on parempi, eikö tuo evankelista, tuo profeetta, mä seuraan tätä ja tällaa, ja kuinka me ollaan siinä menty eksyksiin, mutta tässä ajassa tulee paljon tämmöisiä hengellisiä kilpailuja, voisi sanoa, ihailua. Esimerkiksi kahtoi joku Hillsongi oli tämmöinen, joka valtavasti kerää faneja ympärillensä, tämmöinen australialaispohjainen, uuskarismaattinenkin tämmöinen musiikki, bändihomma, niin tytöt kirkuivat. Nuoret tytöt alkoi kirkua, kun nämä esiintyjät tuli lavalle, aivan niin kuin siellä olisi joku heidän ihanne tullut. Kuinka kaukana se onkaan kristillisyydestä tämmöinen toiminta. Mutta tämmöisiä nousee yhä enemmän tänä päivänä. Ja Jaakobin kirje antaa meille tästä ankaran varoituksen tämän kaltaisuudesta ja tästä lihallisuudesta. Jaakobin kirje, joka me löydetään täältä toisissa raamatuissa, se on täällä ennen Juudan kirjettä ja toisissa se on ennen Pietarin kirjettä. Syynä on siihen, että uskonpuhdistuksen Martti Lutteri ei ollut kovin innossaan tästä Jaakobin kirjeestä. Hän pelkäsi, että tässä joku teko sattui syntymään tässä. Eräs veli kertoi tässä, että he olivat käyneet sitten tai eräs uskovainen veli oli käynyt luterilaisessa raamattupiirissä ja siellä oli tutkittu Jumalan sana ja se oli kaksi pappia ollut sitten tutkimassa ja nämä papit oli siinä sitten keskenänsä kauhistelleet, että kuin hirviä se, että jos meillä on tekoja meidän uskossa, että ei vaan tekoja saa olla, että se on kauhea, että mennään armosta sillä lailla pois, että tekoja sattuisi tulemaan siihen. Niin tämä, muistaakseni helluntai-veli siinä sitten oli väliin murjassu, että niin, kuinka se onkaan tässä, että ettei tämä vaan ole meidän oma teko, kun me olemme tähän raamattupiiriin tulleet. Se voi mennä joskus näinkin pitkälle sitten, kun me ei ymmärretä määrättyjä raamatun totuuksia sitten. Mutta Jaakobin kirjeen toinen luku kertoo jotakin tämmöisestä ihmispalavonnasta. Ja täällä jakeessa 9 oli tämmöinen, joka minulle pysäytti. Tänä päivänä olin tämän sananpaikan äärellä. Jaakobi 2 ja jae 9. Mutta jos te henkilöön katsotte, niin teette syntiä ja laki näyttää teille, että olette lain rikkoja. Siis huomaa, jos me rupeamme henkilöä kahtomaan, näöltä tuomitsemaan, niin me teemme syntiä. Se on syntiä. Ruveta arvioimaan jotakin astia joksikin. Me pitää muistaa, mitä Paavali sanoi. Hän sanoi, että ei ole mitään. Apollos ei ole mitään.
Paavali ei ole mitään, vaan Jeesus Kristus on. Kirkkaus meissä. Kristus. Kirkkauden toivo. Hän on, mutta me emme ole mitään. Mutta kerran kävi apostoleillekin näin, että heitä ruvettiin kruunaamaan sitten. Heistä oli ajatus, että näistä me rupiamme nyt tekemään jumalat itsemmillemme. Apostolien teot 14 luvusta otetaan katkelma sieltä, jakeesta 11. Kun kansa näki, mitä Paavali oli tehnyt, nyt oli väkevä mies täällä, korottivat he äänensä ja sanovat Lykanioanin kielellä, jumalat ovat ihmishaamossa astuneet alas meidän luoksemme. Ja he sanoivat Barnabasta Seukseksi ja Paavalia Hermeeksi, koska hän oli se, joka puhui. Ja kaupungin edustalla olevan Seuksen temppelin pappi toi härkiä ja seppeleitä porttien eteen ja tahtoi väkijoukon kanssa uurata. Siellä ruvettiin kymmenyksiä keräämään sitten kirkkorojektiin. No niin, jatketaan. Mutta kun apostoli Barnabas ja Paavali sen kuulivat, repäisivät he vaatteensa ja juoksivat ulos kansanjoukkoon ja huusivat ja sanoivat, miehet, miksi te näin teette? Mekin olemme ihmisiä, yhtä vajavaisia kuin te, ja julistamme teille evankeliumia, että te kääntyy sitten noista turhista jumalista elävän Jumalan puoleen, joka on tehnyt taivaan ja mereen, maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on. Huomaa, kun Paavali ja Barnabas eivät ruvenneet ottamaan siellä siunauksia itsellensä, että he olisivat nyt jotenkin tavattoman erikoisia. Mutta pakana uskonnoissa on takana tämmöinen monijumalainen järjestelmä. Siellä on jumalia. Meilläkin on Tapiota ja Väinämöistä ja Akkaa ja näitä. Ja ne on ihan oikeita henkilöitä ollut siellä historiikissa, joista on rakentunut sitten jumaloitavia persoonia. Ja tässä meidän ajassa me nähdään kanssa, yhä enempi nousee ihminen keskiö. Meillä on näitä huippu Hollywood-tähtejä, näyttelijöitä. Meillä on jotakin kuuluisuuksia, niitä ihaillaan sitten. Ja ne on jotenkin erityisiä. Ja niin edelleen. Tämmöisiä ihmisiä nousee tavattomaan korkealle. Tai ruvetaan jumaloimaan. Heidän ajatellaan, että he ovat jotakin erityistä. Ja sama kulttuuri on tulossa seurakuntaa. Mutta Paavali varoittaa täällä, kun mennään ensimmäiseen korintolaiskirjeeseen. Hän kertoo näistä epäjumalista. Tämä ei ole niin vaaratonta kuin me ajattelisi. Ensimmäinen korintolaiskirje 10 ja sieltä jakeesta 19. Mitä siis sanon? Ettäkö epäjumala uhri on jotakin tai että epäjumala on jotakin? Ei vaan, että mitä pakanat uhraavat, sen he uhraavat riivaajille, eivätkä Jumalalle. Mutta minä en tahdo, että te tulette osallisiksi riivaajista. Ette voi juoda Herran maljasta ja riivaajien maljasta. Ette voi olla osalliset Herran pöydästä ja riivaajien pöydästä. Vai tahdommeko herättää Herran kiivauden? Emme kaiketi me ole häntä väkevämmät. Ja tässä Paavali sanoi, että tämä on vakava asia. Täällä on henkivallan takana aina, missä on tämmöistä aidollisia epäjumalan palvelusta. Tämmöisiä, missä ihminen korotetaan tavattoman korkealle. Hän on suuri karismaattinen johtaja, niin siellä on riivaaja voimat takana. Adolf Hitlerikin, joka lumosi valtavia massoja. Siellä oikein joku toimittajakin sanoi, että hän ei oikein ymmärräkään, mikä tämä hegemonia, mutta hänkin toivoi, että hän olisi jotenkin mukana tässä. Että se oli niin mahtava fiilis, kun ihmiset hurras ja huuti hallelujaa siellä. No ihan hallelujaa, en tiedä mikä on saksalainen vastine sille, mutta jotakin he huusivat siellä käsipystyssä, Heil Hitleriä ainakin. Siellä oli valtavat riivaajavoimat takana. Mä uskon, että missä tahansa on tämmöisiä superkuuluisuuksia, jotka lumoaa massoja ja vie harhaan, niin siellä on enemmän kuin inhimillisiä kykyjä ja voimia takana. Ja yksi semmoinen iso tekijä siellä takana löytyy tästä jakeesta 7. Älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijaksi. Se tarkoittaa siis tämä epäjumala, idol, englanninkielinen sana idol, mistä me nytkin käytetään idolsia, niin se tarkoittaa epäjumalaa. Älkää me ruvetko epäjumalan palvelijaksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoittu, kansa istui syömään ja juomaan, ja he nousivat iloa pitämään. Tämmöinen hekumoitseminen, missä on, niin siellä on hyvin usein epäjumalan palvelusta. Ja sitä nähdään yhä enempi, tulee tämmöisiä suuria massa tilaisuuksia, missä tämä ilonpito on voimana
myös hyvin usein siellä on haureutta hyvin törkeällä tavalla sitten siellä. Ja tämmöiset äärikarismaatikot esimerkiksi pitää tämmöisiä suuria massatilaisuuksia. Nytkin Seinäjoella on tulossa tätä laulua ja ilonpitoa ja hengellistä viihdettä Summerfest-nimisellä tapahtumalla. Miksi sen pitää olla Summerfest? Miksei se ole vaikka, että Kristuksen evankeliumin juhla tai joku muu? No koska se ei ole niin hienon kuulon, niin se pitää olla vähän cool. Sen pitää vähän olla se lihan haju jo siinä nimessäkin, koska sitä siellä tarjotaankin. Lihaa. Mitä lihaa haluaa siellä? Tullaan pyhästi viihtymään. Mutta etsitäänkö siellä todella sanaa ja Jumalan sanaa vai kokemusta? Ja sitten onko meille edes tarvetta puhua tämmöisistä asioista? Tarviiko varoittaa? Se on jännä asia, että näissä piireissä, jotka on kultteja tai jotka on mennyt harhaan, tai menestysteologisia piirejä, niin kuuntelepa, niin eivät koskaan puhu eksymyksestä. Ei sitten koskaan. Torontolaisissa kokouksissa ei kuule koskaan puhuta eksytyksen vaaroista. Ei koskaan. Se on sama asia, jos kysytään, miksei nuoret puhu alkoholin vaaroista. No, heillä on itsellään siinä oma lehmä ojassa. Sama ilmiö myös tässä sitten. Mutta se on surullista nähdä verraton tuohon nuorten toimintaan, niin semmoinen, mitä vanhat ovat rakentaneet, hyviä hengellisiä yhteisöjä, niin nämä nuoret tulevat ja raiskaavat, niin vähän samaan tapaan kuin ajattelee, että siellä vanhemmat lähtevät sitten lomalle ja nuoret jäävät sinne ja pitävät vähän kotipileitä. Vanhemmat tulee takaisin, niin koko mökki poltettu maan tasalle. Siellä on huudeltu fire. Eli samalla tavalla myös hengellisesti se perintö monesti. Nämä hulttiot sitten jälkipolvi tuhuaa. Tällä on erittäin tarpeellista varoittaa. Ja minkä takia sitten näistäkin samoista asioista pitää toistuvasti puhua? Paavali sanoo myös, että häntä ei kyllästytä puhua samoista asioista. Että se on teille turvaksi. Ja ajatelkaapa kirveen käyttöä. Paavali sanoi, että korjaa Johannes Kasteja sanoi, että kirves on pantu puun alle. Nämä väärät puut, jotka kasvaa väärää hedelmää. Niin jos te käytätte kirvestä, niin kyllä kirveellä pitää siihen samaan kohtaan lyödä. Sitten se puu kaatuu, ei sitä mihin sattuu huidota. Siihen samaan kohtaan. Ja myös minä tuun lyömään tähän menestysteologian puuhun kirveellä niin kauan, kuin yksikään oksa on pystyssä. Tässä oli semmoinen huono uutinen vastustajille. Mutta jatketaan tästä ajatuksesta vielä. Semmoinen paikka täältä Jeremian kirjasta. Ja sen 17. luvusta. Täällä kerrotaan siunauksesta ja kirouksesta. Ja jos minä kysyisin, että kuinka moni haluaa kirouksen ja kuinka moni haluaa siunauksen, niin aika selkeä jako tulisi varmasti. Kaikki me haluamme siunausta. Me haluamme Jumalalta siunausta. Jopa joskus se Jaakobin paini kautta me sitä siunausta Herran kanssa painitaan ja saadaan sitä, vaikka saadaan sitten nilikuttaakin joskus. Niin kuin Jaakobi täällä jakeesta 5 Jeremian kirja 17. luvussa sanotaan näin. Jeremia 17 jakeesta 5. Näin sanoo Herra, kirottu on se mies, joka turvaa ihmisiä ja tekee lihan käsivarreksi, jonka sydän luopuu Herrasta. Hän jää alastomaksi arolle, eikä näe mitään onnea tulevan. Hän asuu poudan polttamissa paikoissa erämaassa, asuttomassa suolamaassa. Ei varmasti ole semmoinen sija, mihin me haluaisi kukaan mennä. Mutta näin käy ihmiselle, joka lankee armosta pois, tulee ihmisten seuraajaksi jälleen. Nousee, yrittää etsiä näitä suuria, että kukas supersankari nyt hänet loitsisi terveeksi, kun Jeesus Kristus on tässä, tänään ja nytten. Meidän ei tarvitse Jeesusta lähteä etsimään jostakin suurista tilaisuuksista tai suurista kirkoista. Ei, Jeesus Kristus on siinä, mistä 2 tai 3 on hänen nimessään koolla. Siinä hän on heidän keskellään. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herraa nimeä, pelastuu. Se on näin valtavan yksinkertainen asia. Mutta kirottu on se mies, joka turvaa ihmisiä, niin kuin sana sanoo. Mutta sitten siunaus. Siunattu on se mies, joka turvaa Herraan. Turvaa Herraa kaikissa elämäolosuhteissa, kysymyksissä, pelekotiloissa. Jonka turvana Herra on. Hän on kuin veden partaalle istutettu puu, joka ojentaa juurensa puron puoleen. Helteen tuloa se ei peljästy, vaan se leevä on vihanta. Ei pouta vuonakaan sillä ole huolta, eikä se herkeä hedelmää tekemästä. Kiitos Herralle. Hedelmä tulee, kun me pysymme Kristuksessa. Hän antaa hedelmän. Ja tässä oli tämmöinen psalmin paikka, joka puhuu epäjumalan palveluksesta, minkä mä haluan vielä ottaa tässä
pari paikkaa ja me sitten lähestymme päätöstä. Mutta psalmien kirjasta psalmi 16 oli semmoinen, mikä minulle tässä hiljattain avautui. Ja sieltä aivan alusta sanotaan näin. Daavidin laulu, varjele minua Jumala, sillä sinun minä turvaan. Tämä on kaunis laulu Jumalan edessäkin, kun sinunkin ja minunkin sydämessä saa kuulua tämä laulu, varjele minua Jumala, sillä sinun minä turvaan. Ja Daavid jatkaa, minä sanon Herralle, sinä olet minun Herrani. Sinä olet minun Herrani, paitsi sinua ei ole minulla mitään hyvää. Ja tämä minua pysäytti, että onko meilläkin semmoinen, että me pidämme kaiken roskana Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kanssa. Onko ne harrastukset, meidän elämän rikkaudet, kaikki se maailmassa oleva silmänpyyntö, lihan himo, elämän korska. Onko se, pidämmekö sitä roskana, niin kuin tässä sanotaan, paitsi sinua ei ole minulla mitään hyvää. Nimittäin tässä jatketaan sitten kohta. Ja pyhille, jotka maassa ovat, nämä ovat ne jalot, joihin on koko minun mieli suosioni. Monta tuskaa on niillä, jotka ottavat vieraan Jumalan. Minä en uhraa niille verta juomauhriksi, enkä päästä huulilleni niiden nimeä. Ja se on jännästi, että se huulille tulee monesti semmoinen nimi sitten, kun mennään harhaan. Se on jännä, että sieltä sydämestä kumpuaa se nimi. Samalla lailla, kun tulee uskoon ja on Jeesuksen seuraaja, niin se nimi Jeesus on siellä. Tiedättekö, mulla on semmoinen, kun mä kuuntelen jotakin saarnaa vaikka. Ajatellaan vaikka, että sattuu joku televisio Jumalan palvelusta, radio Jumalan palvelusta, jossakin on. Niin minä kuuntelen aina, että tuleeko sieltä se nimi Jeesus Kristus. Mainihteeko se minun vapahtajani nimeä? Ja tämä on tärkeää, että meillä on Jeesuksen nimi. Mutta sitten kun mennään harhaan, niin rupeaa tulee monen toinen nimi. Siellä saattaa tulla joku moottoripyörän nimi, auton nimikin jollekin veljelle sinne huulille tavattoman usein. Ehkä joku kaunis vaatemerkki tai joku muu sitten sisaren kohdalla. Mutta ne tahtoo sinne huulille tulla. Ja Hesekielen kirja kertoo sitten, että kuinka me voimme tehdä parannusta. Ja kuinka on välttämätöntä tehdä meille parannusta, kun me menemme sitten. Ja jos me menemme, ja voisi sanoa, että kun me menemme niihin tilanteisiin, että sieltä rupeaa meidänkin elämään niitä ohdakkeita tunkemaan ja sotkemaan sitten. Hesekielen kirja 14. Hesekiel oli väkevä Jumalan profeetta, joka oli Herran kasvojen edessä. Herra puhui hänelle. Täällä Hesekiel 14, jakeesta 3. Ihmislapsi, nämä miehet ovat sulkeneet kivijumalansa sydämeensä ja asettaneet kasvojensa eteen sen, mikä heille on kompastuksiin syntiin. Antaisinko minä heidän kysyä minulta neuvoa? Sen tähden puhuttele heitä ja sano heille, näin sanoo Herra, Herra, kuka ikinä israelilainen sulkee kivijumalansa sydämeensä ja asettaa kasvojensa eteen sen, mikä hänellä oli kompastukseksi syntiin, ja siten menee profeetan tykö, hänelle minä, Herra, kyllä annan vastauksen hänelle ja hänen monille kivijumalilleen, ja tartun Israelin heimoa sydämeen. Koska he ovat kääntyneet minusta pois kaikki tyynni seuraamalla kivijumalaansa. Ja tähän mä pysähdyn hetkeksi. Tämä sydän asia, sinne se kivijumala vaan tulee sitten. Tämä on se, mistä meidän taistella. Ei Jumala niin kiinnostunut ole siitä sinun käsistä, jaloista, edes sinun silmistä, mitä ne katsovat sydämestä, koska sinne se menee. Raamattu puhuu siitä, että se sitten virtaa myös sieltä sydämestä se paha ulos. Ei ihmistä saastuta se, mikä menee suusta sisälle, vaan mikä tulee sydämestä ulos. Joku sinne sydämeen on tullut kivijumala. Se on jännä asia, että miten, kun ajattelet, kuin valtava asia, kun meillä on Jeesus Kristus. Meidän rakas vapahtaja, joka antoi elämänsä meidän tähden, vuodatti verensä, kärsi meidän syntisten kurjien tähden. Hän on kuollut meidän, hän on tehnyt tien valmiiksi, niin me emme pidä sitä häntä niin tärkeänä. Vaan meillä tulee nämä maailmalliset asiat ja tämmöiset siihen, mitä ruokitaan. Mutta myös sitten nousee sinne, että me rupeammekin jonkun profeetan perässä. Onko me jokin profeetioiden perässä? Meille nousee nämä meidän omat hengelliset kokemukset, että ai kun saisi jonkun fiiliksen tai kaatumisen tai muuta. Ja me emme yksitellen näihin kaatumiskysymyksiin sitten, onko se aina jumalasta, onko se aina paholaista, vaan mitä se on siinä. Se ei ole se pääasia, vaan se sydän on pääasia.
rakastetaanko me Jumalaa koko sydämestä. Minä uskon, että se on mahdollista meille. Ja tässä, miten me voimme tehdä parannusta, jakeessa 6. Sen tähden sanoo Israelin heimolle, näin sanoo Herra, kääntykää. Ja kääntykää pois kivijumalasta. Kääntäkää kasvone pois kaikista kauhistuksistanne. Se on kuule niin, että älä katso sinne, mikä on viettelyksi. Älä katso siihen syntiin. Kasvot on se, mihin meidän kasvot on. Mikä on se meidän silmiemme edessä siinä asiassa. Sitä kautta ne kivijumalat särkyy, koska ne eivät ole mitään, niin kuin Paavali sanoi. Kivijumalat ei ole mitään. Ei meidän tarvitse sillä lailla pelätä niitä. Ja toinen paikka, minkä mä haluan ottaa sitten tähän, löytyy Hosean kirjasta. Tämänpä teen semmoisen, tämä meni tuohon hebrealaiskirjeeseen sittenkin vielä tähän, ja mä sitten pääsen tässä päätökseen niin parin paikan jälkeen. Hebrealaiskirje aivan siellä lopussa. Täällä oli erikoinen paikka, hebrealaiskirje 13, jakeessa 5 ja 6. Mä uskon, että tämän, jos me sisällistämme, niin tässä on semmoista Jumalan sanaa, että tämä auttaa meitä myös tulevina vaikeina päivinä. Niin kuin myös niitä siunaavina päivinä. Tiedätkö, että se siunaava päivä voi olla myös monesti se paljon petollisempi päivä meille, joka tulee tuomaan meitä. Ajattelin, jos uskovaiset saisi paljon lottovoittoja, niin kuinka moni niistä pysyisi uskossa. Kyllä se on vaan niin meillä, että meillä liha on niin vahva, että me tarvitsemme niitä pistimiä ja kärsimyksiä, me pysymme heikoina, tämmöisenä rääsyläissakkina, niin kuin me olemme, mutta kuitenkin jalokiviä Jumalan valtakunnan arkussa. Jakeesta 5, hebrealaiskirje aivan loppu, joka oli hebrealaiset menneossa luopumuksen tielle, ja tästä varoitettiin heitä hyvin kovasti. Älkää olko vaelluksenne ahneita, tyytykää siihen, mitä teillä on, sillä hän itse on sanonut, en minä sinua hylkää, enkä sinua jätä, niin että me turvallisin mietin sanomme, Herra on minun autteeni, en minä pelkää, mitä voi ihminen minulle tehdä. Ja tässä se iso asia tulee tässä, jos me uskomme tämän, että en minä sinua hylkää, enkä sinua jätä. Jos meillä on ollut turvallinen mieli Herraa, niin meidän ei tarvitse riippua niin paljon ihmisissä. Me emme ole niin alttiita menemään siihen. Mutta sitten jos me olemme heikolla, me olemme lihan puolella, niin liha lähtee viemään meitä sitten. Ja mikä se on sitten, niin kuin tässä sanottiin, että ahanneus on sitä, että me ei tyydytä siihen, mitä meillä on. Että Herra huolehtii meistä. Raamattu sanoo myös, että ahanneus on myös epäjumalan palvelusta. Siellä missä on idolskisoja, siellä on paljon rahaa. Raha nousee yllättävän isoksi kysymykseksi. Ja huomaa monesti, että semmoisiakin liikkeitä, jotka lähtee menemään eksymyksen tielle, niin ne monesti tekee parannusta sitten vasta, kun rahat rupeaa loppumaan. Esimerkiksi TV7-kanavallakin ainoa kerta, kun sieltä vähän niitä roskaohjelmia poistettiin, oli se, kun heidän kirstun pohja ruvesi tulee vastaan. Ja tulot tippu dramaattisesti, kun Patmos lähti pois ja IRR-TV lähti kanavalta pois. Tai sitten niin kuin tällä Seinäjoella toivon, että myös tuossa, kun helluntai-seurakunnasta on jouduttu nytten työntekijöitä irtisanomaan, että siellä myös tehtäisiin parannusta. Mutta se ei pitäisi olla se raha kuitenkaan siinä, joka määrittää näitä. Niin kuin tässä keväällä piti olla tämmöinen Nouse Suomi-tapahtuman tyyppinen tapahtuma missiomaailmalla. He peruuttivat sen, koska ei tarpeeksi paljon tullut myyntiä ennakkoon. Mitä uskoa se semmoinen on, jos se loppuu siihen, kun rahat loppuu? Onko se pelastustiekin vain siihen asti, kun euroja riittää? Ei, kyllä se siihen asti, kun armoa riittää Kristuksessa. Mutta tästä epäjumalasta sitten semmoinen kysymys, että mistä me sitten tunnistamme, mikä se on, niin se on hyvä kysyä, että mille me uhraamme kiitosta, rahaa, aikaa ja ihailua. Mikä se on semmoinen, mikä vie meidät, että me ihailemme sitä. Ja hyvin usein näemme urheilussa siellä ihailtuja tähtejä tai jotakin. Täällä ei näitä julkkiksia, mutta myös hengellisellä puolella on tämmöinen asia tai esine, joka tahtoo sitten ottaa sen paikan. Mikä se sitten onkin? Jollekin se saattaa olla joku Jack Danielsin viskipullo vaikka, mitä ihailla on kohteena. Sille uhrataan aikaa, rahaa, terveyttä. Minä en tiedä, mikä se on, mutta sinä tiedät, mikä se on. Herra tietää, mikä se on. Ja me eräänä päivänä joudumme näistä vastuuseen. Mutta Herra haluaa, että me näistä myös kaikista, mikä painaa, laitamme pois
ja se, että se sydänkysymys tästä, jos meillä olisi se sydän palavana Herralle, ei meidän kädet tarvitse olla palavina, niin kuin minä olin eksymyksen tiellä, minä koin sitä kaikenlaisia palaamista ruumiissa. Joku kokee jalakkoissa, lähtevät hyppimään siellä. Eikö Herra halua, että sydämessä palua ja sittenkään ei ruumiissa, vaan siellä meidän sisimmässä Herralle. Semmoinen, kun meillä on sydän antautunut Herralle, niin se voi tehdä suuria asioita. Filippiläiskirjeessä, joka on ilon kirje, Paavali kirjoittaa tällä lailla hänen sydämensä ilosta. Ja mistä se ilo kumpus? Mä uskon, että tässä on se avain meille. Ilossa Herraan, joka on kuitenkin meidän väkevyytemme myös. Filippiläiskirjeen toisessa luvussa, jakeessa 17 ja 18 sanotaan näin. Vaan jos minut uhrataankin teidän uskonne uhria palvelustoimitusta, niin minä kuitenkin iloitsen ja iloitsen kaikkien teidän kanssanne. Samoin iloitkaa tekin ja iloitkaa minun kanssani. Jos me lakkaammekin miettimästä sitä, että onko minun pelastus siinä, että uhraanko minä tarpeeksi kymmenyksiä Herralle, jos minä sittenkin annan elämäni Herralle. Ei tarvitse miettiä sitä, että onko joku muu siinä, vai että antaa elämän Herralle. Ja tämä onkin iso asia, koska Jeesus Kristus haluaa tulla meille, ei ainoastaan Herraksi, vaan paimeneksi, ylimmäiseksi papiksi, vapahtajaksi, välimieheksi, esirukoilijaksi, profeetaksi, voidelluksi, ainoaksi valtiaaksi. Jeesus ei ainoastaan näytä tietä, vaan on tie. Jeesus ei ainoastaan johda totuuteen, vaan on totuus. Jeesus ei ainoastaan anna elämää, vaan on elämä. Rakkauden apostoli Johannes päättää, joka tiesi näistä asioista enemmän kuin kukaan meistä. Hän päättää ensimmäisen kirjeensä tämänkaltaisiin sanoihin, joihin minä myös, ystävä, haluan tämän katkelmani päättää. Ensimmäinen Johanneksen kirje, 5. luku, ja täältä jakeesta 19, jakeeseen 21, aivan sieltä lopusta. Me tiedämme, että me olemme Jumalasta ja koko maailma on pahan vallassa. Ystävä, tiedätkö sinä, että sinä olet Jumalasta? Tiedätkö sinä, että sinä olet Jumalasta? Uskovainen tietää. Me tiedämme, että olemme Jumalasta. Ja me myös silloin tiedämme, että koko maailma on pahan vallassa. Kun me tulemme uskoon Herran Jeesus, me uudesti synnymme ylhäältä. Me huomaamme, että tässä on valtava ero maailman ja meidän kanssamme. Mutta me tiedämme, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen, tunteaksemme sen totisen. Ja me olemme siinä totisessa hänen pojassaan, Jeesuksen ja Kristuksen. Hän on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Tästä on kysymys Jeesuksessa. Kristiuskossa on kysymys Jeesuksessa. Tästä, mistä minä haluan puhua, on kysymys Jeesuksessa. Jos Jeesus Kristus saisi isomman sijaan meidän kaikkien sydämissämme, mä uskon, että olisi vähemmän harhoja, olisi vähemmän harhaopettaja, olisi vähemmän kiinnostusta kaiken maailman kultahippuihin, kaiken maailman höpötyksiin, mitä tulee. Pojassansa, Jeesuksen ja Kristuksen, hän on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Ja näin Johannes päättää, lapsukaiset, kavahtakaa epäjumalia, kavahtakaa aidollisuus. Kaikki, mikä on epäjumala, kavahtakaa epäjumalia. Aamen. Kun taavirta nyt on.